Moi! Nyt käydään läpi, miten helppoa on olosuhteiden valvonta samanaikaisesti useasta eri kohteesta. Esimerkiksi kotoa, mökiltä tai miksei töistä, varastohallin lämpötilaa, kosteuden valvontaa. Tähän on meillä ratkaisu Kaukovahti. Se on kotimainen tuote, kotimainen palvelu. Kaukovahden mittaustuloksia voit tarkastella mistä päin maailmaa tahansa älylaitteesi selaimen kautta. Kaukovahti toimii Digitan ylläpitämässä verkossa. Laitteet toimivat itsenäisesti paristoilla. Kas näin. Nyt on laitteessa virta päällä. Mittauskohteessa et siis tarvitse sähköä, etkä verkkoa. Digita tarjoaa verkon ja laitteessa oleva pitkäikäinen paristo tarjoaa sähkön. Ja hei, kuuluvuuden voit tarkistaa Digitan sivuilta. Siellä on hakukenttä, johon voit syöttää mittauskohteesi osoitteen ja voit tarkistaa peittokartalta kuuluvuuden. Ota Kaukovahti käyttöösi näin. Ja aloitus on tehty helpoksi. Hintaan kuuluu palvelun lisenssi vuoden ajaksi. Lähettimen aktivoituminen kestää vuorokaudesta muutamiin päiviin riippuen verkon kuuluvuudesta. Aktivoitumisen jälkeen voidaan asettaa hälytyksille rajat. Kun raja paukkuu, saat puhelimeesi tekstiviestin tai sähköpostin. Mittaustulokset esitetään helppolukuisena graafina ja ne voi halutessaan viedä tietokoneelle. Vaaleampi sininen kuvaa graafilla vaihteluväliä. Lähettimien mittaustulokset tallentuvat Kaukovahti-palveluun. Pääset tarkastelemaan niitä viimeisen vuoden ajalta. Kaukovahti-lähettimet on valmistettu Suomessa ja palvelulla on kotimaisen palvelun avainlipputunnus. Yes!